Sä oot nähnyt tosi paljon vaivaa. Mulla oli apujoukkoja. Sä oot mun potilas. Eiks meitä kutsuta asiakkaiksi nykyään? Ja asiakas on aina oikeassa. No mut mun tehtävä on kuntouttaa sua. Ei osallistua mihinkään kynttiläillallisille. Tää nyt on vaan tämmönen pieni iltapala. Eihän siinä voi olla mitään väärää, että mä kiitän sua siitä, että sä oot auttanut ja tukenut mua. No joo, joo, joo. On sopimatonta, on pöyristyttävää. Ja me voidaan sammuttaa nää. Mä yritin tehdä tästä paikasta vaan vähemmän vastenmielisen. Mä kuitenkin nukun täällä joka yö. No, enköhän mä yhden kynttilän kestä. Hei, tarkoittaako toi sitä, että sä jäät? No, kannattiko jäädä? Ruoka oli tosi hyvää. Mun pitäisi varmaan alkaa lähteä. Joo, niin munkin. Ai niin, en mä voikkaa. No sä pääset ihan kohta treenaa kävelemistä. Toivottavasti. No sun sisulla sä kävelet ilman keppejä ennätysajassa. Alissa veikkasi, että mä juoksisin kohta maratonin. Sovitaanko, että jos sä juokset, niin mä tuun mukaan? Sovitaan näin. Kiitos. Ihan kaikesta. Ole hyvä. Hei. Teetkö sä myös iltapuolella? En. Mä vaan... Akin kattaus taisikin olla sulle. Joo, mä en osannut yhtään odottaa sitä. Säkö sitä autoit valmisteluissa? Vähän erikoisempi avun tarve potilaalla. Mutta olihan se ihan kiva vaihtelu. Vaikka en kyllä yhtään tajunnut, että vieras olet sinä. Me ollaan edistytty Akin kanssa tosi kivasti. Myös se halusi kiittää mua ja sanoi, että ei tarvii, mutta... Hei, ei sun mulle tarvii selitellä. Vaikka Helenan ystävänä mun on pakko sanoa, että Akin kanssa kannattaa olla varovainen. Joo, mä tiedän. Mä meinasin aluksi kieltäytyä hoitamasta sitä. Mut sit mulle se on ollut koko ajan reilu ja rehellinen. No, hyvä. Eikä meidän välillä ole siis mitään sen kummempaa. Sittenhän kaikki on kunnossa. Hyvä, että Aki on tajunnut, miten hyvää työtä sä teet. Isin tyttö. No, ootpa sitä pirteä tänään. Ehkä. No, onko siihen joku erityinen syy? Sairaalaruoka. Jos sä maistaisit tämän paikan mansikkakisseli, niin se on taivaallista. Vai olisiko sittenkin taivaallinen fysioterapeutti Peppi käynyt moikkaassa sua? Viimeksi eilen illalla. Mennä pois, sä oot ihastunut siihen. Mistä sä tollasta päättelet? No onhan mulla silmät päässä. No mitäs tästä kieltämään?